Viime jaksossa tapahtunutta. This wasn't made by the Spanish. Take a closer look at the spikes. This is from our plane. Something's been here since a trap was sprung. Something or someone? We're being watched. You boys aren't gonna get all chummy and leave the girl behind again, are you? Don't even think about it, Sully. She's got a mean right hook. I'll keep that in mind. Jaa, no niin, moro vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa taas sen Ansaret Drake's Fortunein pariin. Jatkellaan nytten. Nyt olemme täällä maanalaisessa tunneliverkostossa, mikä tää nyt onkaan. Löydettiin tämmönen viime jaksossa. Ja täällä on varmasti aika paljon jätkiä. Ei voi! Oikeesti, miksi? Muutama tunni oli pelattu. Oli jotain... Tai 10 tuntia pelaamatta ja heti unohtu kontrollit. Oot se tosissaan. Tää on kyllä iso hauta. Tuonne päin! Meillä ei enää paljon pelattavaa tässä ykkösessä. Silloin ollaan jo yli oltiin varmaan yli 70%. Wow. Että päästä ihan justiinsa... Tai pikkuhiljaa aloittamaan Unsarit 2. Ei syrkä! Oi jättä. Ei tässä saa selvä missä se voi hypätä ja missä ei. Mutta paina vaan sivulle tää tatti, niin eiköhän se siitä. No. Just like that. Juu. Vähän kauan. No ei tuu tonne. Ei tarvii enempää. Ei tarvii. Enempää. Monta luotina tarvit oikein, että ne kuolet. Headshot. Mun pitää varmaan vaihtaa tää AK tohon M4-oseen. Sillä näyttää, että M4-osi alkaa tulemaan nyt. Vaihdetaanpa M4-osi. Sillä nää alkaa jo käyttämään näitä M4-osien näköjään tässä. Kannattaa tehdä tässä pelissä niin, että katsoo, että mitä asioita tulee enemmän, että sä oot niinku noita panoksia aina. Se on tärkeetä. Ei panoksia, ei eteenpäin. Eikö täällä oikeesti ole enempää? 51 paukku. Ha, enää pääse mihinkään. No, mikä siinä? Ei täällä kellä ole etes AK-ta. Noin. Otetaan pistoli tosta. Pistoli aina pitää olla. Mihin tää tie vie? Ylätie. Oh shit. Mä ollaan jossain vanhassa kirkkorakennuksessa. Mulla tulee tästä mieleen Batman Arkham City, kun se oli, niin tulee tää. Eikö siinäkin ollut se, siinä oli se tämän näköinen kirkko vähän. No niin, mitäs tää tehtäis? Vaikka tosta. Mä yrittäisin hiipiä, jos mä osaisin. Tuo ei varmasti tuu. Tuolla on yksi jätkä, tuolla noin. Tuolla on se yksi ja tuolla tulee toinen. Tuuppa tänne jätkä. No voi herrajestä. Hei! Iso vete! Sinä tammu mua. No. Tuo väistöliikkeitä. Watch it, pal. Kun minä pääsen aseen kanssa vähän. Mikähän liuku tuokin oli? Hieno liuku muuten vielä. Häh, no laserit. Kuolihan se laseri.
Multa loppuu tästä paukut. Sano, että ne oli viimeiset. Joo, oli viimeiset. Kuuntele vaan musiikkia. No niin, tulihan siinä M4 jotakin paukkuja. Ja granaatteja, nice, nice. Jes, M4, paljonko tähän mahtuu? Nyt on 80. Jes, pistoli, jes, jes. Oi, oi. No, onko muuta? Tuona ei mahu. Taitaa olla täydet panokset tässä pistollissa. No tietenkin sinä ei älä jumita neit. Ei siihen. Yeah, keep your head down. Get to the top up. Hojaa. Kuoli. Seuraava. Ai että mistä se ampuu? Tuosta. Eikä mukaan osu. Noni. Tuu tonne. No ei. Tästäkin loppu niin äkkiä nää ammut. Noniin. No sitkö nää siinä oot? Suora headshot. Okei. Ei haulikko. Wait, there's something about this. Joo, taasko joku pusle. Mutta mä kerääkin panokset. No niin, oi jes, sulla oli. Odota nyt tän palapeliin. En mä nyt ehdi kaikkea tehdä, kun mun pitää panoksia kiettiä. Onko täällä jossakin AR? Tästä taisi avautua. Täältä tässä avautuu salainen käytävä. Jos en muista väärin. Ja varmaan muistankin väärin. Katsellaan. Two bells resound in perfect harmony. Joo, nuo on kaksi kelloa ja sitten tuo pöytä nousee ihan varmasti. Tai siirtyy, miten sitä voi sanoa. Ping bong. Cool dong. Sitten mennään tästä. Täh, mitä tässä? Yeah, I'm not doing something right. Mitä tässä nyt oikein? En mä saa selvittää kaunokirjallisuus. Liian vaikeeta kaunokirjallisuus. Ja tossa on se luoti, mikä osuu tähän, kun salia ammutti. Mitä mä teen väärin? Rasitoaminen aina näin. Miksi niitä pitää olla niin kaukana toisista? Aina pitää mennä tänne asti. Olisiko se, jos mä niinku ammun niitä? Oo. Tai sitten se oli vaan tommonen sellainen käytävä, eikä tossa. Katohan, ei mennyt kauan viime jakson pussulle, niin niin vai ehkä siinä meni niin kauan miettiä sitä. Ei pyyneet. Älä säikyttele. Ei täällä ei ollu mitään aarretta. No niin. We got all the clues right here. We can do this, kid. How the hell does he think he's gonna get that statue out of here anyway? Eikö se oo aika iso patsas, miten se saa edes sen? Se on se ongelma. Hey! Over here! Ei ole! These guys keep coming for me. No niin, tulkas. Ei, miksi mä lyhän? Täällä on pakko olla jotakin aarteita.
sillä tämmönen vanha paikka täällä on ihan, no niin, piilotettu. Espanjalainen on hupea maalia. Ei sentään inkkamalia. No niin, come at me! Tuolta tulee ihan selvästi kohta porukkaa. Thank you. Ui, jättä. Noniin, tuuppa esiin sieltä. Noniin, come on. Come on, man. No selvä. Oi. Haja. Kuules vähän manaa turpaa. Se oli lähellä. Kiitos. Ladataan. Tää näyttää ihan semmoista, että täällä olisi paljon aartetta täällä paikassa. Kun on aarekkaammin ja paljon kun on jo kuvailtu tässä. No semmoset 11 minuuttia varmaan. Hop. Niin. Aina katon väärään suuntaan, minä ei pitäisi katsoa. Niin, hypätän tuosta. Noin. Täällä on vähän paikat sortuneet täällä. Onhan tää melko vanha. This is completely unacceptable. What do you expect from me, Roman? My men are getting massacred. I find it hard to believe that one man could wipe out your entire crew. It's not just Drake, god damn it! I'm telling you, this island is cursed! Enough. Take your sorry mob and go. You can't cut me loose. You owe me a share of the gold! Your share, Eddie, was contingent upon you doing what I required. You assured me that Drake was captured and the island secure. Oh, this is bullshit, Roman, and you know it! We are done here, Mr. Roger. I die camel! Mattia Giallo! Cielan! Remind me again why you employed that superstitious idiot. You wanted someone cheap. Well, you get what you pay for, I suppose. And what about you, Navarro? Are you worth what I'm paying you? The vault's here. I'm sure of it. If Sullivan can be trusted... Which he can't. Look. He knows we'll kill him if he's lying. Don't be stupid. He knows we'll kill him once we find the treasure. He has no incentive to tell the truth. Really, Navarro, sometimes I think you left your brains back in that slum where I found you. I just need a little more time. Chasing this treasure of yours is proving to be more trouble than it's probably worth. I assure you, El Dorado is worth more than you can possibly imagine. It had better be. Okei, El Dorado. Hyvä, kun mä niinku, kun mä kattelin noita mun videoita, kun mä editoin niitä, niin sitten mä huomasin, että kun mä sanoin, että etsimme El Doradon kultaista kaupunki, niin mä unohdin, että se olikin El Dorado on se kultainen mies. Ei mikään kaupunki. Mutta minä vaan tässä kokeessa sanoin, että kultainen kaupunki. Okei, se tossa kohtaa mä kävelin. Miksi? Miksi? Täällä tulee porukkaa. No? Noni? Mitä näette ideana? Onko ne, että vaan, että ne suojaa, niissä ei todella mitään sisällä? Mitä mä muistin, että niissä olisi ollut jotakin? Mitä täällä on? Eikö hetkinen? Mä tulin täällä. Daa. Okei.
tässä on vipu. Tai tämä ketju hömppä. Jes, olemme ulkona. En tiedä, onko se hyvä vai huono asia. Chapter 15. Aarteen jäljillä. Tässä ei taida olla 20 chapteria. Tai en ole varma. En ole niin varma. Mä en tiedä, mihin mä oon menossa. En ainakaan tänne. Pääsenkö? No ei. Missä se on porukkaa? Tää näyttää aika isolta alueelta, missä niitä voisi tulla. Okei, tonne pitää mennä. Mulla taisi olla niinku, kun mä itse pelasin tätä kerran, niin mulla taisi olla ongelmia päästä eteenpäin tässä kohtaa. Katsotaan, miten päästään. Tuosta. Ja noin. Ja hoppla. Noin, mulla taisi olla niin vaikea tajuta tuota kohtaa. Mutta nyt en ole oppinut. Ja mä kiipelen missä sattuu. Mihin tää tie vie etes? Oi ei, älä tipu. Nate, please. No ei. No niin, mihin sitten? Ei. Ujotta. Okei, tähän ei tarvitse kuolla. Ei. Ujotta! Että tuo piti sääkättä. Ai että! Varovasti. Ja boom! Noin. Sitten vaan tapella tiemme täältä ulos. Hey, you read me? Yeah. Sully, I'm just going in circles here. Well, the girl and I have been reading some of the books down here, and it looks like there's some kind of secret gallery at the top of the church. Can you get there? Think so. Yeah. All right. Give us a call if you find anything. Selvä homma. Joku galleria, en minä tiedä. Oho, tää ei oo tiedä hyvää. Tonne ei päästä. Noniin. Tuosta. Ei jät murru. Hei. Kirkon päällekö meidän siis pitää päästä. Siinä on vielä aika pitkä matka ja nyt tulee tappelukohtaus. No niin. Kun näin paljon suojia, niin tietää. Näin. Siitä saitte. Tulla taisi olla haulikko. Joo, oli. Aarre. Espanjalainen kultamalja. No nyt eikö täällä Espanja? Keskitason aarteen etsiä troffi saatu. Nice. Okei. Okay. That's gotta be it. Mitä tosta? Aha. Mitä tosta? Pitääkö sitä ampua? Jysäyttää. Noin. Paikat murenee, kun paikat on niin vanhoja. Okei, tuo oli vaan siinä koristena sitten. Mä en tiedä, miksi se oli siinä. Tuohon. Pääsenkö mukaan tosta? On kyllä näitä hyvät hypyt. Pääsee jopa noin pitkälle yhden hypyn kanssa. Nice. Uhu. Nää on aina mukavia nää hyppelykohdat. Sano, että tääkin sortuu vielä. Miks musiikki kovenee? Avain.
sitten toinen avain. Se on sitten se on tuolla toisella puolella sitten. Loogisesti. Siellä toinen on tuolla ja toinen näkyy tuolla noin. Eiku sinne päin. Matkamme käy. Noni. Mites tämä? Ehkä jos mä hyppään tänne. Pääsenkö mä muuten tosta? Ei, et hyppää sinne. En varmasti pääse. Jos mä hyppään tohon. Juu, tää on oikee tie. Meinasin jo hypätä harhaan. Melkein. Oi. Ja avain numero 2. Nytkö tuo... Ei, kun se avaton. Ja, mä luulen, että se avaton pöydän. Mikä tuo onkaan? Otetaan ketju. Ujetta. Noin. Mikä lokki vielä ääntä? AR-merkejä. Jalokivin koristeltu kultaristi. Näitähän on kultaristejä nyt. Tai kaikenlaisia ristejä. Mehän ollaan kirkossa. Täh. Well, hello there. You gotta be kidding. Hey, Sully. I'm here. Remember Roman and Navarro? That red herring you sent them on to get them out of the way? Yeah? Well, they're sitting right on top of the treasure vault. Oh, all the goddamn luck. Look, I'm gonna need a diversion to get them out of there. You got it, kid. One diversion. Coming right up. And Sully. Yeah? Once they're gone, meet me in the mausoleum. But come through the catacombs. It's safer that way. Gotcha. Now I've just got to get past all these goons without getting noticed. Huomaamatta. Oot sä nyt ihan tosissas, Nate? Sillä mä oon aika huono tässä. Sillä ykkösessä ei ole keskitty niin paljon tähän hiipimiseen. Nelosessa siinä vasta keskitytäänkin. No, mikäs siinä? Kakkosessakin keskitytään hiipimiseen. No niin, ja ne tietää, että Sali on pois. Nyt meillä tuli aika tiukat paikat. Niin, mulla on tämä. Tästä on aika huono snaipata ketään. No niin, mä katsoin eka missä niitä on. No. Tuolla yksi. Mutta turha käyttää tuohon mitään. Mä en tiedä, että pitäisikö mä ottaa tämä. Mikä se ääni oli? Ehkä mä en ota tätä. Ja mä pidän tämä. Tai sitten mä tarvitsen ottaa tämä. Sillä noilla varmasti on. No, sitten minä jään kiinni. Mä menäsin hiipiä, mutta meni jo. No niin. Sinne meni yksi. Toinen. Ai! Kolmas. Yksi paukku. Jaa, huti. Hii! Oot tosis. Krono. Hei, oikeesti. Wow, väistöliikkeet, mitä on tehdä? Haja! Mitä sinä tuut siihen? Totta tosiaan! Noni, tulkaa vaan, mä ammun yksi kerralla aina teet.
Noi. Okay. Varovasti. Täällä ei näy ketään ainakaan vielä. Tässä vaan porukkaa ilmestyy yhtäkkiä. Mutta ne taitaa olla nytten lopussa niitten jätkät, sillä mä oon ampunut aika paljon niitä. No ei sitten, heippa. Ei! Ai että! Ei! Et jää siihen! Ujettäneit! Sä oot ihan kuolemais. Okei. Okay. Okei. Oho, osu puskien läpi. Jes, saati tällekin 50 tappoa. Troffi saatu. Yritetään tällekin saa 50 tappoa. Haulikkojepää. Miksi täällä pitää näin paljon noita haulikkojepiä olla? Olisiko M4-jepiä päässä? No onhan siellä ainakin yksi. Ladataan kaikki varmuuden vuoksi, sillä ei koskaan tiedä mitä tulee vastaan. Etenkin tässä pelissä. Ja ollaan oikeassa paikassa. Kohta 30 hey. Minuuttia. Hei! I knew you could do it, kid. So what's next? I don't know. I'm figuring it out as I go. This is definitely the right place though. Wait a second. It's something to do with these symbols. Ah, taas palaa peli. Eihän vaikee. Kuppi. Mikä mä pystyn osoittamaan, mitä tuossa on kuppi. Oh man. Roman and Navarro really tore this place up. No ehkä mä otan sitten nuolet vaikka. Onko nuo nuolet? Onhan ne. Ne pitää kääntää ainakin tänne suuntaan. Noin. Sitten ankkuri. No se on oikein. Kirja. Where is my book? No joo. Duh. Mä en pysty tähtäämään. Ikävää. Sillä mä näkisin paremmin nämä. No tuo näyttää olevan oikeassa kohti. Kruunu. Oikein. Käärme. Simpukka. Vielä tämä varmaan, niin sitten se pitäisi olla ohi tää palapeli. Eikä. Hetkonen. Ehkä se kuppi. Missä se kuppi? Tää taitaa olla väärin päin. Noin. Ja tietenkin just siis kruunupaikka. Salainen tie aukes. Looks like we're in business. Yeah. What do you make of it? I don't know. Could be a dead end. Wait. It looks like there might be a passage this way. Uh-oh. Oh, shit. What the hell's that? Sully, get out of there. Huh? It's a trap! Sullivan, are you okay? Sully! Yeah, fine. Still in one piece. You knocked me on my ass, though. Yeah, well,
You better get back to the library. We're gonna have to find another way out of here. Well, there's no way but forward. Yeah. Chapter 16, Arkhamio. Mutta me lopetetaan tämä jakso tähän. Kiitos, että katsoitte. Jättäkää tykkäys videolle, jos piditte. Ja tilatkaa kanavalle, niin näette sitten, että milloin tulee seuraavaa videota tälle kanavalle. Ja mehän jatketaan sitten täällä Elinan kanssa taas menemään, jossa maalainen. Tai no, en tiedä, onko maalainen, mutta ehkä. Mun mielestä se taitaa olla maalainen kammio, mikäli onkaan. Mutta nähdään sitten taas. Se on mun puolesta nyt, että moi moi.